Morjes! Tän iltaisen leikin nimi on Muumimusiikkia vai Mekvarjorimusiikkia? Molemmat on sieltä synkältä 90-luvulta. Otetaanpas tuosta ensimmäinen taistelupari kappaleita. Kumpi on Muumimusiikkia ja kumpi mahtaa olla tuota Mekvarjoria? Sitten toisesta. Kumminpäin menee. Tämä. Seuraava taistelupari. Katsotaan sitten tuolta. Hyvin samankaltainen. Sitten toiselta puolta taistelupari, elikkäs. Näistä on Silent Thunder kautta Rust Heart ja toinen näistä on Nisku näkee noiden. Tämä on Mekvarjori ja Silent Thunder. Tämä on Nisku näkee noiden. Tässä viimeinen taistelupari täältä sitten. Tuosta pyörimään. Tämä on siis Mörönpaluu 2 Muumeista ja tämä on Paukku Obelisk.